Ja siitä. 200. Ja oikee täys 100. Oikee yli nyppylän meri plus eri pitkän aukee. 200. 200. Oikee loiva 100. 150. Oikee täys 100. Oikee täys 150. Nyppy 20, nyppylän vasen 30, eri vasen eri plus 30. Ja 50. Oikee nopee pitkä. Pitkä. 50. Vasen täys yli nyppylä. Vasen täys yli 100. Nyppylä 150. Nyppylä täys. Pitkä nyppy täys 30. Nyppylä täys. Oikee loiva pitkä kiristyy. Oikee täys pitkä. 80. Vasen täys miinus yli nyppylän. Ja 50 vasen täys eri 30 pitkä. Vasen loiva pitkä yli nyppylä. 200. Jatkuu vasen täys 100. Vasen yli nyppylän täys. Vasen täys yli nyppylän 110. Oikee eri plus pitkä. Jatkuu oikee eri yli nyppylän keskeltä 20. Laita 50 oikee nopee yli nyppylän. Jatkuu erinä. 50. Ja vasen eri plus pitkä. Vasen eri. 80. Jatkuu vasen täys 50. Täys miinus 50. Nyt keskeltä täys miinus 30. Vasen eri vasen plus eri. 70. 150. Vasen täys miinus. Vasen täys miinus oikee eri plus 150. 150. Nyppylä vasen eri. Nyppy oikee laita 20, huom vasen eri sumppu. Oikee täys yli nyppylä 110. Vasen huom täys oikee ja oikee eri miinus liukas. Vasen eri. Oikee vasen eri 10, plus, oikee vasen eri nopee. Plus ja vasen eri sumppu. Nyppy 20, oikee eri. Oikee eri plus 150. 110. Nyppy 10, oikee 30, oikee eri. Vasen eri yli nyppylä. Nyppylä vasemmalle eri. 100. 100. Huom, nyppy vasella, että 20 oikee koo, oikee eri nyppylä. 20 vasen koo, yli nyppylä kiristyy. 150. Vasen täys. 200. Vasen oikee täys. Yli nyppylä 30. Oikee täys. Ja 80 vasen eri. 40. Oikee eri yli nyppylän 20. Oikee eri plus. 50. Nyppy vasen eri plus eri kirjaa 50. Vasen loiva pitkä. Vasen täys 20. Miinus. Oikee täys pitkä. Miinus pitkä. Nyppylä täys. 100. Huom vasen nopee. Vasen eri. Oikee K pitkä. Oikee eri plus pitkä. Vasen täys 200. Vasen täys miinus. 200. Oikee täys yli nyppylän 70. Vasen täys yli nyppylän keskeltä 100. Vasen nyppylä täys. 100. Oikee täys. Oikee 200. Täys, vasen täys. 70. Vasen täys miinus ja vasen nyppylä loiva. Oikeelle täys nyppy miinus. Keskeltä täys miinus 80. Oikee eri nopee, miinus pitkä. Kivi. Pitkä. Nyppy vasen eri. Nyppylä vasen eri plus jatkuu vasen pitkä. Eri. Jatkuu vasen pitkä. Eri. Pitkä. Ja 50 nyppy vasen eri, nyppylän eri plus, oikee eri plus pitkä. 30. Pitkä nyppy täys 50. 50. Nyppylä täys, vasen, vasen eri plus aukee. Oikee eri yli nyppylän 70. 70. Oikee yli nyppylän eri plus. Huom nyppy 30 oikee nopee. Nyppylä vasen laita täys miinus 50. 50. Oikee eri pitkä. Ai vasen eri pirun pitkä. 80. Vasen eri plus pitkä. 50. 80. Oikee täys oikee 30. Täys. Vasen sata. Täys. Vasen jatkuu täys vasen miinus pitkä yli nyppylän. Nyppylän. 50. 70. Huom asfaltti. Oikee, oikee eri nopee. Ja jatkuu vasen eri risteys asfaltilla. Takaviisto. Vasen K yli nyppylän. Vasen eri yli nyppylän. Oikee täys. 50. Oikee nyppy täys vasen miinus. Täys 50. 50. Nyppy oikee täys 160. 70. Oikee täys 100. Ai oikee vasen täys oikee eri plus aukee. Vasen täys 60. Vasen täys 80. Nyppy täys miinus. Vasen täys oikee miinus. Eri oikee eri plus aukee. Vasen, vasen eri pitkä. Plus pitkä yli nyppylän. Yli nyppylän. 50. 70. Oikee eri. Oikee eri vasen plus. Vasen täys 110. Vasen eri plus. Nyppy keskeltä oikee täys, täys 50. Oikee täys miinus 100. Vasen eri yli nyppylän kiristyy. Vasen yli nyppylän eri plus. 60. Oikee, oikee täys eri. 50. Oikee 100. Eri plus aukee. 100.
huom vasen nopee eri miinus yli nyppylän pitkä ja kirraa eri miinus. Oikee täys loima. Miinus, vasen täys miinus. Nyppylä keskeltä oikee täys, oikee eri 30. plus ja 40 oikee, oikee eri kivi. Plus sisällä kivi. Ja vasen eri vasen plus. Vasen täys yli nyppylä 30, nyppylä vasen eri plus. Huom nyppylä ja nyppylä 20 oikee nopee eri ja kirraa. Vasen eri. Vasen eri plus. 50 vasen K. Vasen eri plus pitkä. Oikee K. Pitkä. Oikee eri plus pitkä. 30. Vasen K. Vasen eri plus pitkä. 60. Oikee täys. Nyppy vasenlaita täys. 30 huom oikee nopee. Oikee eri. Vasen loiva pitkä. Vasen eri plus aukee. 50. 80. Oikee, oikee eri. Eri plus aukee. 100. 100. Hae nyppy vasen eri kiristyy. Nyppylä vasemmalle eri plus. 110. 100. Vasen oikee täys koo miinus. Ylös. Oikee eri plus. Vasen eri 20. 50. Vasen eri pitkä risteys jatkuu. Vasen eri. Vasen eri plus. Oikee eri kiristyy. Oikee eri plus. 50. Nyppylä oikee täys, laita 80. 50. Vasen täys 110. 150. Oikee täys. Oikee täys 80. Vasen täys yli nyppylän 70. Vasen täys 80. Oikee täys. Täys. Miinus. Vasen, vasen täys. Täys. Nyppylä keskeltä täys ja 80. 30 oikee loiva. Vasen, vasen täys eri miinus ja 50. Oikee eri plus. Oikee eri kiristyy. Pitkä. 100. Nyppy täys. Vasen eri plus vasen eri. Nyppy oikee laita. Vasen oikee täys. Täys miinus. Yli vasen nyppylä 50. 50. Oikee eri plus. Oikee yli eri nyppylä. Yli nyppylä. Ja 50. Vasen, vasen täys eri plus. 50.